Tervetuloa 101 tarinaa yrittäjyydestä haastattelusarjaan. Tällä videolla sä kuulet tulevaisuuden tekijä Marja Nousiaisen yrittäjyystarinan. Tervetuloa mukaan, Marja. Kiitos. Loistavaa, että pääsit. Ja ihan ekaksi mä kysyisin sulta tätä isoa kysymystä, eli miksi ryhtyy yrittäjäksi? No, mua se ehkä sattumalta osui se tilaisuus kohdalle. Mä oon ollut Finkinossa tiedottajana ja mun yksi kollega sanoi, että sun pitäisi tavata yksi Susanna, jolla on oma viestintätoimisto. Että se tekee makeasti kotimaisten elokuvien viestintäprojekteja. Jos sä tapaat Susanna, niin sano mulle terveisiä. Ja me tavattiin yhden suomalaisen elokuvan lehdistönäytöksessä. Ja siitä se sitten niin lähti, että Susannalla oli yhden naisen viestintätoimisto. Ja mä pyöritin semmoista valtavaa massaa, ja Finkin on ensi iltaelokuvien parissa. Ja sitten me vaan todettiin, että mehän voitaisiin löytäytyä yhteen. Me molempien intohimo on elokuvat. Mulla on se tuntemus ja verkostot sinne puolelle, ja Susanna halusi tehdä viestintää vähän eri lailla. Ja silloin mä oikeastaan jo eka kerran niin ryhdyin yrittäjäksi, ja mä olin helsinkiläisessä viestintätoimistossa. Mutta sitten mä lähdin sieltä pois, ja tämä nykyinen tulevaisuus, jossa mä oon töissä, niin se yrittäjäpolku oli ehkä sitten vaan luontaista jatkumoa sille kokemukselle, joka mulla oli sieltä edellisestä viestintätoimistosta. Ja päätin, että mä haluan tehdä jotain ihan omaa, ja mulla oli aika tiukka semmoinen eettinen kulma tähän viestinnän tekemiseen. Se oli siis vuonna 2006. Että mä halusin tehdä näkyväksi sellaisia organisaatioita, jotka ei ole pörssiyrityksiä eikä isoja firmoja, vaan sellaisia tahoja, jotka tekee mun mielestä tärkeää työtä, että ne voi olla yhdistyksiä tai ne voi olla vaikka mielenterveyskuntoutujien jotakin kuntoutuspaikkoja, mutta silloin mä ajattelin, että yhteiskunnassa tehdään niin paljon hyvää ja ne tarinat pitäisi saada kerrotuksi. Ja siitä se sitten lähti liikkeelle. Joo. Millaisia ajatuksia tai odotuksia sulla oli silloin yrittäjyyttä kohtaan ja onko ne mahdollisesti pitänyt paikkaansa tai ehkä jopa mennyt ihan päälailleen tässä 10 vuoden aikana? No se on toki pitkä aika, että kaikki se tekeminen on muuttunut, ihan kaikki. Joo. Että asiakkaat on vaihtunut ja mun oma osaaminen, että tosiaan mä tein siis viestintästrategioita ja järjestin lehdistötilaisuuksia ja se oli sitä perinteistä viestintää, mutta nyt toi some on niin kuin vienyt koko meiningin ja se on kääntänyt sen tekemisen päälailleen. Että nyt ehkä ne yhdistykset ja nämä saakin paremmin äänensä kuuluville somen kautta. Silloin kun mä aloittelin, niin se ei ollut niin itsestäänselvää ja jos ei ollut rahaa yhtä eikä mahdollisuutta tehdä maksullisia juttuja, niin ei ne oikein saanut sitä ääntä esille. Et kyllä se on muuttanut sitä tekemistä. Mun yrittäjyys ei ehkä ollutkaan sellaista suurien voittojen tavoittelua, vaan ehkä enemmän sellainen elämäntapa ja se, että mä pystyn työllistämään itseni ja saamaan leipää perheelle, niin se riittää mulle. Mutta mulla on hyvin tärkeä se vapaus. Et mun tytär sanoi tuossa jo monta vuotta sitten, että äiti, että se voisi olla missään töissä, että ei kukaan kestäisi sun kanssa. Et ehkä se sitten vaan kertoo siitä, että se yrittäjyys on se mun juttu. Joo. Kerron, mitä kaikki parhaita juttuja sä vapaus mahdollistaa? No vaikka sen, että voi tehdä sunnuntaina töitä, vaikka ei sitten saa mitään ekstra korvausta. Mutta tietenkin sen, että sitten voi, jos on hyvä sää, niin lähteä vaikka hiihtämään tuonne Tuusulanjärven jäille, niin kuin mä tein viime viikolla. Tai se voi mahdollistaa paljon, että siinä on niin kuin sekä se vapaus, että sitten se vastuu. Että aina pitää ajatella niin, että ensin tehdään ne duunit ja sitten jos se aikaa, niin sitten tehdään jotain muuta. Et kyllä se kuitenkin on aika niin kuin silleen tiukkaa bisnestä, että joku sanoo, että jos sä herät aamulla aikaisin ja hoidat ne hommat, niin sitten sä voit mennä hyvillä mielin nukkumaan. Mä oon niin kuin sitä periaatetta noudattanut, että pitää ensin tehdä duunit ja tehdä niin kuin ne, mitä on ajatellut tehtäväksi sillä viikolla tai siinä päivänä ja sitten sen jälkeen vasta. Että ei voi ajatella, että se vapaus olisi sitä, että mä voin lorvailla aamukahvilla 3 tuntia. Koska sitten kostautuu kuitenkin jossain kohtaa. Joo. Millaiset sulla on ne päivärutiinit, kun tulee se hetki, että tietää, että nyt, jos mä teen ne asiat nopeasti ja mä teen oikeat asiat, niin sitten voi ottaa sen loppupäivän vapaata, niin miten sä priorisoit, että mitkä on ne tärkeät jutut, mitä sä teet ekana ja sitten mitä sä teet mahdollisesti sitten myöhemmin, jos jää aikaa,
ja miten sä pidät sitten se fokukseen, että sä saat just tehtyä ne jutut, mitkä sä oot priorisoinut? Kauhean vaikea kysymys. Koska tähän niin kuin tarttuu helposti niihin helpoimpiin juttuihin ja sellaisiin, jotka saa nopeasti alta pois. Sitten yleensä ne kehittämiskuviot, ne isot jutut, niin ne jää sinne taustalle. Että ne pitää ihan kalenteroida, että pakottaa itsensä pois somesta ja pakottaa itsensä siihen, että nyt mulla on se rauha ja mahdollisuus tehdä. Että se on sellaista jatkuvaa opettelua. Usein siihen auttaa joku ulkopuolinen paine. Sä oot ilmoittanut julkisesti, että nyt mä julkaisen vaan kirjan ja sitten ei se tuu muuten, jos et sä oot ilmoittanut, että se julkaisupäivä on tää. Se pakottaa sut tekee. Joo. Koska muuten sitä voi velloa sellaisessa, että sä voit ratkaista niitä pieniä ongelmia päivästä toiseen, mutta se ei johda esimerkiksi kasvuun tai se ei johda uusiin asiakkaisiin tai johonkin sellaiseen, mikä voi olla se isompi tavoite. Joo, tuo on kyllä tosi hyvä. Itse huomasi se joskus, kun järjesti tapahtumia, että sitten se on tavallaan luvattu, että se on tona päivänä, niin sitten se on pakko olla silloin valmis ja siitä huomasi, että sitten kun oli myöhemmin jotain projekteja, mitkä ei ollut tapahtumia, niin kuitenkin käytti just tota samaa menetelmää, että sitten ilmoitti sen julkisesti, että jonain päivänä tapahtuu jotain, mikä sitten mukavasti pakottaa jäämään se projekti finaali tai niin kuin maaliasti. Kyllä, sitten kyllä. Kunnialla. Hei, kerro lisää tuosta kirjan kirjoittamisesta. Sekin on sellainen juttu, että se vaatii sellaista pitkäjänteisyyttä ja valmiiksi saattamista, niin millainen sulla, jos sä lähdet vaikka kirjoittaa kirjaa, niin millainen sulla on se kirjoittamisprosessi? No, mä kirjoitin e-kirjan jo. Sehän on ihan eri kuvio kuin ihan perinteisen kirjan tekeminen. Siinä kaikkein tärkeintä on se markkinointi. Joo. Sen, että aloittaa niin kuin ajoissa, että sille pitää varata nettisivu, myyntisivu, laskeutumissivu ja alkaa markkinoimaan, vaikka sulle ei olisi tietoa kirjasta mitään muuta kuin se otsikko ja ehkä sisällysluettelo. Sä markkinoit tavallaan niin kuin tyhjää taulua ja sit sä alat luoda sitä sisältöä sinne, niin joka päivä sä kirjoitat jotain. Mutta kaikkein tärkeintä on se, että sä luot sen tunnettuuden ja saat sen verkoston tietoiseksi siitä, että sä oot tekemässä kirjaa, joka ratkaisee jonkun ongelman niiden ihmisten elämässä. On se sitten yrittäjä tai yksityinen ihminen tai ihan kuka vaan. Joo. Et ne tulee ihan selväksi, että sen e-kirjan niin kuin markkinointi on niin kuin 70% ja sitten se kirjan kirjoittaminen on 30%. Et se on se kokemus, että se on tosi työlästä, mutta se, että siinäkin pitää vaan itseensä pakottaa, tekee joka päivä jotain asioita. Joo. Edes yksi ihminen sähköpostilistalle on parempi kuin se, että siellä ei ole niin kuin tapahtunut mitään. Joo. Tuo on tosi hyvä malli, että säännöllisesti vähän, niin se vie sitten pitkälle ajan saajassa. Sitten sitä huomaa yllättäen, että on aika paljon. Ja voi olla, että se menee uusiksi se teksti, mutta ainakin sen on kerran jo ajatellut. Ja jotenkin prosessoinut päästään. Ehkä nyt sitten, kun mä teen seuraavaa kirjaa, niin jotenkin ehkä vielä tarkemmin miettii sen, että mennään sen käsikirjoituksen mukaan, ettei lähde rönsyilemään. Että se on niin kuin jotenkin jäsenneltympää se tekeminen, mutta periaatteessa niin se runko vaan menee. Joo. Toi kirjan kirjoittaminen on varmasti sellainen, että monet siitä unelmoi, mutta sitten harvemmat sen toteuttaa. Oliko se sulla kuinka kauan ajatuksissa, että joskus sä vielä tuut kirjan kirjoittaa? Itse asiassa ei ollut. Että mulle se sysäys lähti siitä, että mä en osannut tuotteistaa mun palveluita. Ja mä kauheasti sitä niin kuin pähkin ja juttelin monen ihmisen kanssa ja sitten mä sain hyviä neuvoja. Mutta sitten mä niin kuin keksin, kun mä löysin tuon e-kirjan mastermindin kurssin, että se voisi olla se tapa, millä mä niin kuin itselleni jäsenen päästä sen mun oman osaamisen. Se oli oikeastaan mulle sellainen tuotteistamisprojekti. En mä tiedä, johtiko se sitten siihen. Mutta ainakin se johti siihen, että mä sain niin kuin jotenkin kuvattua uskottavasti sen, että mä osaan tehdä näitä juttuja, mitä mä markkinoin. Joo. Se tavoite täytti kyllä. Mutta ei se mulle ole, mä en ole mikään pöykälaatikko kirjailija koskaan ollut, ja sehän oli tietokirja. Et enemmänkin nyt somessa eletään tässä hetkessä, ja se vastasi niin kuin siihen tarpeeseen, mikä monella pienellä yrittäjällä oli, että miten mä lähden markkinoimaan mun yritystä sosiaalisessa mediassa. Ja sitten mä keräsin siihen 10 tarinaa, ja ne tarinat,
tarinoiden voimahan on kauhean suuri. Ja mun mielestä hienointa siinä kirjassa on se, että kaikki, lähestulkoon kaikki ne firmat on saanut aikamoisen kasvupuustauksen ja ne on jotenkin huomioitu muutenkin. Et ne on saanut yrittäjäpalkintoja ja ne on saanut isoja niin kuin mahdollisuuksia jopa Suomen rajojen ulkopuolella. Ja kaikki on tullut somen ansiosta. Joo. Et jotenkin se, että kaikki ne johtaa kuitenkin sitten eteenpäin. Ja ne toimii mulla hirveän hyvinä esimerkkeinä sit myöskin koulutuksissa ja kaikissa tapaamisissa, missä mä puhun somesta. Että siinä mielessä se kyllä kannattaa. Joo. Sä varmaan seuraat somea vähän eri tavalla, kun sekin on aikanaan lähtenyt enemmän just sieltä kuluttajien puolelta. Ja sitten on huomattu, että hei, yrittäjät hän pystyy hyödyntämään tätä tosi paljon, niin miten sä oot tässä vuosien varrella pyrkinyt tarkkailemaan just sitä, että mitä se some on siellä tulevaisuudessa? Siis tarkoitatko sä mun tulevaisuudessa vai sunkin tulevaisuudessa? Periaatteessa, että jos ensin katsoo sitä ajallista tulevaisuutta, että some tulee muuttuu tohon suuntaan ja sitten ehkä sen jälkeen sä valitset, että mitkä jutut saatat siellä sun yrityksessä, sun tulevaisuudessa käyttöön, mitä sä lähdet sitten viemään yrittäjille. Joo. No tietysti voi ajatella, että se on koko tämä digitalisaatio, joka vaikuttaa tosi paljon yrityksiin tällä hetkellä. Että harva pienyrittäjä tajuu sitä, että miten ihmiset etsii esimerkiksi tietoa tällä hetkellä. Miten tärkeässä osassa on verkkosivut ja miten tärkeässä osassa on yrittäjäpersoona ja että se visio on kunnossa ja se tuote on kunnossa. Ja sitten vasta, kun nämä on niin kuin mietitty, niin pitäisi voida miettiä sit sitä sosiaalista mediaa ja sitten löytää ne asiakkaat, että onko ne sitten siellä Facebookissa vai onko ne sitten siellä Instagramissa vai voisiko ajatella, että se Twitter voisi olla se kanava, jossa mun asiakkaat on. Et sitä kauttahan sitten niin kuin se alkaa löytyä se kombinaatio, joka alkaa sitten tuottaa niin kuin jotakin viivan alle. Et siellähän voi puuhastella kaikenlaista, mutta et se, et mihin se sitten johtaa, niin se pitäisi aina löytää sitten se piste, missä sä tavoitat sen asiakkaan. Joo. Se on se juttu, josta mä lähden liikkeelle. Sitten tulee hirveän paljon uusia palveluita. Nyt mä tunnen suurta riittämättömyyttä, kun on tullut Periscope ja Snapchat, ehkä vielä vähän YouTubeenkin kanssa. Mutta tietysti ne pitää opetella, jos tuntuu, että siellä on niitä asiakkaita, mutta mä vähän epäilen, että kyllä se raha vielä tulee sieltä Facebookin kautta aika monelle pienelle yrittäjälle. Niillä harvemmin on sellaista kohderyhmää, niin nuoria esimerkiksi, mitä snappäijät on tai Periscopen käyttäjät, niin kuin silleen ne, jotka aktiivisesti sieltä voi tavoittaa. Ja sitten välttämättä ne ei osaa muotoilla sitä viestiä siihen muotoon, että se alkaisi kiinnostaa niitä nuorempia kohderyhmiä. Joo. Se on niin kuin nice to know ja hyvä tietää, että tämmöisiä tulee ja menee, mutta sitten on se yksi, joka pysyy ja johon panostamalla vähän mainosrahaa, niin saa parhaita tuloksia ja se on edelleen se Facebook. Joo, on tästä kyllä hyvin samoilla linjoilla. Se on varmasti monelle just se hankaluus, että osaa tehdä selkeän valinnan, että mitä tekee kunnolla ja mitä jättää tekemättä, just jos sosiaaliseen mediaankin lähtee puuhastelemaan, niin kuin sanoit, niin sinne voi mennä tosi paljon aikaa, mutta ne tulokset on mahdollisesti siihen aikaan nähden aika laihoin, mutta sitten kun tietää, mitä tekee, vaikka just se Facebook-markkinointi panostaa siihen kunnolla, niin sitten tulokset onkin tosi hyviä. Joo, ja monella on semmoinen niin kuin joku sellainen harhaluulo, että semmoinen puuhastelu siellä Facebookissa niin kuin olisi hyvä juttu, tai että pitäisi saada vaan paljon tykkäjiä, kun sillä lopulta ei ole yhtään mitään merkitystä. Mutta sitten siihen voi turhautua, ja sitten tuntuu, että se oma tuotekaan ei ole kunnossa. Tai sitten ei ole tullut ajatelleeksi, että esimerkiksi mun kasvoilla voi olla merkitystä, että lataa vaikka jonkun vanhan logon kanssa, tai jonkun vanhan visuaalisen ilmeen kanssa. Ne on hirveän pieniäkin asioita joskus, josta se voi olla kiinni se, että se lähtee joku juttu lentoon, tai sitten ei lähde. Joo. Kerro hei tästä uudesta kirjasta, että mitä kaikkea siihen on tulossa? No se on niin kuin tapahtumat ja some, että tapahtumamarkkinointi yrityksistä mä lähdin liikkeelle, mutta se on nyt vähän laajentunut. Eli se on hyvin paljon samanlainen kuin se eka, jossa on tarinoita yrittäjistä, jotka on menestynyt
somella. Ja tässä on nyt sitten taas niin kuin kerätään tarinoita tapahtumista, jotka menestyy sosiaalisen median jotenkin oivaltavalla tai erilaisella niin kuin käytöllä. Että siinä on muun muassa Nordic Business Forum, hashtag on risuaita NBF. Sitten sieltä tulee Kaustisen kansanmusiikkijuhlat, Ilosaari Rokki, meidän community managers tässä, Mudfi on tulossa. Ja sitten mulla on tavoitteena saada vielä tuolta tapahtumamarkkinointitoimistosta niin kuin asiakastilaisuuksia. Että miten tämmöinen vähän suljetumpi asiakastilaisuus hyötyy sosiaalisen median eri kanavista. Että ainakin nämä tarinat, sitten siihen tulee toki niin kuin tarinaa siitä, että mitä tarkoittaa ylipäänsä tapahtumat ja markkinointi ja mitkä yleisimpiä kanavia tällä hetkellä niin kuin Suomessa ja ehkä vähän maailmalla. Mutta se runko on ne tarinat ja niiden ihmisten haastattelut, jotka sitten tekee ne tapahtumat. Joo. Sulla oli tässä ensimmäisessä kirjassa näitä tarinoita näistä menestyneistä henkilöistä, niin miten sä valitsit, että ketkä sitten oli nämä, kenestä sä päädyit tekemään tarina? No tietysti ihan vain itsekkäistä syistä mua kiinnostaa tarinat ja tietysti se, että mä näin niistä hirveän paljon potentiaalia. Vähän huuhuilin niitä tarinoita somesta. Twitterin kautta tuli ehkä parhaimmat vinkit, mutta myöskin Facebookin kautta, tehän mä niitä kaikkia tuntenut. Ja sama periaate on nytkin, että mulla on jatkuvasti niin kuin haku päällä, että ilmiantoja otetaan vastaan. Kiitos hyvistä tapahtumakeisseistä, joissa on niin kuin some jotenkin niin kuin esillä. Mutta se valinta, se nyt oli vähän sattumaakin, mutta se oma intohimo ja jotenkin se, että mä itse uskoin niihin tarinoihin, ne oli mun mielestä totta ja ne persoonat oli vallottavia, niin siitä se vaan lähti. Joo. No miltä näyttää sitten tulevaisuuden tulevaisuus? Joo, se on hyvä kysymys, koska tulevaisuutta ei voi ennustaa, että jos mä sen tietäisin. Mutta mulla on tullut työharjoittelija nyt kevääksi, ja mä odotan ihan hirveästi, koska hän on nuori nainen, joka on itse asiassa YouTubessa aktiivisesti ollut jo monta vuotta. Hän on blokkaaja Anni Suvisuo, nyt seuratkaa Anni ja Annin Karhavaa. Ja hän tuo sitten tosi paljon uutta osaamista. Eli jos mä oon kokenut tuskaa Periskopesta ja Snapista, vähän YouTubestakin, niin Anni tuo siihen niin kuin ihan uudenlaista osaamista. Niin, mitä muuta? Ehkä vähän sellaista tasasta hyvää tekemistä. Ei mitään suurta kasvua, mutta sellaista, että on tyytyväinen omaa elämäänsä, että pysyy jotenkin tasapainossa. Joo. Sitä. Toi on muuten mielenkiintoinen juttu siinä mielessä toi sosiaalinen media, kun perinteisestihän yrittäjät on aina sitten oppinut niiltä kokeneemmiltä yrittäjiltä, mutta sitten kun on tämä uusi sukupolvi, niin siellä on niinku monella niinku kokeneella yrittäjällä niinku paljon opittavaa ihan 10, 15, 20-vuotiailta, koska he käyttää sitä sosiaalista mediaa tosi paljon just, koska he tykkää puuhastella siellä ja heillä ei ole mitään niinku tavoitteita välttämättä. Ja sitten he vaan tykkää olla siellä paljon ja he osaa paljon sellaisia juttuja, mitä voisi sitten soveltaa niinku liiketoiminnallisestikin. Niin, ootko sä seurannut kuinka paljon niinku nuorten sosiaalisen median käyttöä ja mitä oivalluksia sä oot sieltä mahdollisesti saanut? No totta kai. Ilman muuta pitää seurata. En mä voi sanoa, että mä kauhean aktiivisesti, mutta kyllä mä esimerkiksi ihailen Esko Mörköä tuolla Snapchatista. Esko Mörköhän 35-vuotias viestintäkonsultti, niin kuin hän itsensä esittelee, mutta hänen yleisönsä hän on tosi nuori. Se on musta hämmentävä, että miten se sitten niin kuin kerää sen porukan joka päivä. Ja miksi ne nuoret, suurpiteen lapset, haluaa seurata sitä Eskoa. Että kyllä siis tosi paljon on niin kuin opittavaa nuorilta. Ja just ehkä se sellainen, että sitä ei niin kauheasti mietitä. Mutta kyllä jos miettii sitä yrittäjän näkökulmasta, niin kuitenkin sen tekniikan oppii jokainen. Mutta se asenne ratkaisee. Että enemmän no. ehkä sitten just sitä, että sitä heittäytymistä siihen. Ja semmoista, että ei tarvitse hikkaa. Että sen ei tarvitse olla sellainen komiteamietintö, koska se ei pure kehenkään. Joo. Että ne parhaimmat keissit on kuitenkin sellaisia vähän niin kuin, voisiko sanoa kieliposkella tehty, mutta kuitenkin sillä aika rennosti tehtyjä, koska nykyisin isot mainostajat, mä olin eilen kuuntelemassa sellaista keissiä, missä
oli ison autovalmistaja, ja niiden markkinointikeino oli tällä niin kuin se, että ne halusivat 7 Ruotsin johtavaa tubettajaa niiden oman mainoskampanjan ikään kuin viestin viejiksi, koska ne usko, niillä on miljoonia seuraajia yhteensä, että se on paljon tehokkaampi, kun ne blokkaajat tai tubettajat kertoo siitä jotenkin siitä autosta omasta näkökulmastaan, kuin se, että ne pistää hirveän määrä rahaa johonkin mainoskampanjaan. Mm. Että se vaan kertoo siitä muutoksesta ja siitä, että pitää seurata, mitä ne nuoret tekee ja kuinka paljon niillä on yleisöjä. Niillähän on miljoona yleisöjä. Mm. Mutta ettei sitä pilaa sitten kuitenkaan, että se yhteistyö hyödyttää sitten molempia tahoja. Joo. Miten sä ohjeistaisit just näitä nuoria, jos ajatellaan, että he on vaikka lähtenyt ihan siitä mielenkiinnosta, että he vaan tykkää niin kuin tubettaa, ja sitten jossain vaiheessa huomaa, että nyt onkin niin kuin ihan älyttömästi seuraajia, ja sitten alkaa tulla näitä yhteydenottoja erilaisilta yrityksiltä, niin miten sä ohjeistaisit näitä nuoria, että mitä mahdollisesti kannattaisi huomioida valitsemaan valintoissa, kenen tekee yhteistyötä? No mä en ole siihen paras ammattilainen ehkä neuvomaan heitä, että tuolla yhteisömanagerien kokoontumispäivillä tuolla Jyväskylässä nyt maanantaina, niin oli Pötterö Networkin edustaja, tämmöinen nuori nainen, sekin oli joku Sanna jotain, niin hänhän ja hänen yrityksensä hän nimenomaan kokoaa sitä yhteisöä ja tavallaan niin kuin toimii siinä sen tubettajan ja sen mahdollisen yrityksen välissä. Ja sanelee pelisääntöjä yrityksille ja sitten antaa näille nuorille tubettajille niitä neuvoja ja ohjeita ja vinkkejä ja sopimuspohjia siitä, ettei käy niin, että esimerkiksi se nuori tuntee itsensä riistetyksi tai että sitten jälkikäteen sitä kaduttaa, että se ei uskaltanut tai ole ymmärtänyt pyytää esimerkiksi rahaa tai jotain muuta vastinetta sille. Että jos hänen yleisönä käytetään hyväksi, niin täytyyhän sen nuorenkin saada siitä korvaus. Mm, ehdottomasti. Että varmaan se Tötterö Network on paras taho tähän. Ja varmaan on muitakin sellaisia tahoja, jotka pitää huolta siitä, että se on niinku järkevää se yhteistyö. Joo. Miten sä oot huomannut tässä vuosien varrella, että miten sosiaalinen media on muuttunut, jos lähdetään ihan sieltä, että Facebook tuli joskus aikanaan ja se lähti sitten. Mäkin muistan, kun mä oon itse sanonut joskus, että se taisi olla 2007, että mä en kyllä koskaan liity Facebookiin, koska se, mitä ihmiset niin kuin sillä teki silloin, niin se ei yhtään vastannut sitä mun tarvetta. Ja sitten mä ajattelin, niin kuin, että en mä tollas tarvitse. Mutta sitten mäkin niinku liityin aikanaan Facebookiin sen takia, että mä voin tehdä sille meidän seuralle niinku sen Facebook-sivun. Ja sitten kun että pystyi tehdä sivun, niin piti tehdä oma profiili. Ja sitten mä aloin niinku käyttää sitä ja sitten mä huomasin, että hei, tämähän on niinku aika eri juttu kuin mitä se oli silloin muutama vuosi sitten. Ja mä huomasin just sen potentiaali, että hei, tämähän on niinku tosi hyvä juttu. Niin miten sä sanoisit, että miten sosiaalinen media on 10 vuodessa muuttunut? No siis sehän on pelkkää muutosta. Että kyllähän se, että jos niin kuin vaan Facebookikin ajattelee, niin onhan se ihan eri palvelu kuin silloin, kun mitä me on liitetty joskus 2007, 8 tai 9. Kyllähän se oli kavereiden kesken niin kuin läpäheittoa. Ja se oli paljon yksityisempi jotenkin. Eihän siellä ole firmojakaan. Että niinhän se kaikista menee näköjään, että ensin ihmiset löytää sen, nuoret yleensä löytää sen, niin kuin nyt joku snappi. Ehkä Suomessa ei ole vielä kaupallista hyödyntämistä niin kuin ajateltukaan niin kauheasti, että siellä on ehkä isot organisaatiot, mutta yrityskeissejä, esimerkiksi Esko Mörköltä kysyttiin silloin maanantaina siellä Jyväskylässä, että tiedätkö yhtään kunnollista yrityssnappitiliä, niin eihän tiennyt. Ja hän on kuitenkin itse aktiivi siellä, että se muutos on aina se, että jokaisesta näköjään, että ensin sinne menee nuoret, koska ne etsii tuulen suojaa vanhemmilta. Sitten sinne tulee vanhemmat, sitten sinne tulee yritykset, sitten mainokset pilaa sen, niin kuin joku sanoo. Että näin se menee jokaisessa palvelussa. Nyt on niin kuin kauhean surku, eli viime syksynä, että kun Instagramiin tuli mainokset, niin siellä ne aktiivisimmat käyttäjät, no voi, nyt se meni pilalle. Twitterissä oli ihan sama juttu, että tästä puuttuu nyt se ihmisten välinen niin kuin vapaa kommunikointi, sitten kun sinne tuli firmat ja mainokset. Että kaikista näissä käydään tietty semmoinen elinkaari läpi. Et sit
kun yritykset löytää sen, niin sitten tulee ansaintakeino ja markkinointikanava. Ja sitten siellä ihmiset vetää tarkemmin sen oman yksityisyytensä ajan, että ne ei jakaa enää niitä kuvia, mitkä voisi olla kaikkein kiinnostavimpia, koska ne vähän niin kuin pelkää sen yksityisyyden pois, koska ne tietää, ainakin osa tietää sen, että sitten he on niin kuin aika valmista riistaa myöskin mainoksissa. Joo. Että se muutos on niin kuin se, tavallaan se kantava juttu, ja tietenkin se vaatiikin sen, että se pysyisi kiinnostavana, että Facebookin kuolema on ennustettu varmaan niin kauan kuin se on olemassa, eikä ole mitään niin kuin tavallaan suuria merkkejä siitä, että se olisi kuolemassa. Joo. Toki nuoret on sieltä häippässyt, niin että niitä ei varmaan sieltä tavoita, mutta se on se jengi, jolle on rahaa ostaakaan. Ja jos ajattelet niin yrittäjän näkökulmasta, niin siellä on sitten se ostovoimasi yleisö on etelä Facebookista ja ihan tavoitettavista, ihan kohtuuhintaa. Niin miksi sä käyttäisit panoksia sitten johonkin sellaiseen, jos on niin kuin tietysti hieno olla, jos sä vähän niin kuin edelläkävijä maineessa haluat olla, mutta jos ei sieltä puhu sulle niin kuin sitä tavoitteen mukaista toimintaa. Miten sä, tai millaisia vinkkejä sä antaisit mainostajalle, kun itse olen huomannut, että mainoksethan voi olla hyvin erilaisia. Et ehkä pahin tällainen yleinen esimerkki on joku puhelinmyyjä, mikä niinku soittaa ja tuputtaa ja tyrkyttää. Ja sit niitä on tullut niin paljon, että kaikilla on tullut jo pieni sellainen, että aina kun joku numero soittaa, ketä ei tiedä, niin että onkohan tuo puhelinmyyjä, että en taida vastata, että se on se toinen ääripää. Ja sitten toinen ääripää on, kun nähnyt niin loistavia mainoksia, että se niin kuin mainos, että siinä on jo niin arvokas sisältöä, että vaikka ei niin kuin edes ostaisi sitä varsinaista tuotetta tai palvelua, niin on jo, että niin kuin kiitti, että niin kuin teit tällaisen mainoksen, että jo niin kuin tästä mainoksesta saa tosi paljon hyötyä, kun on käytetty sisältömarkkinointiin. Mitkä on sun vinkit, että mitä kannattaa ottaa huomioon, kun vaikka suunnittelee sitten Facebookissa mainosta? No mä en suoraan niitä ole kauhean paljon tehnyt niitä mainoksia, että mulla on sitten kumppani, joka tekee ne, mutta kyllähän se, jos ajattelee omaa käyttäytymistä, niin se, että mitä vähemmän se näyttää mainokselta, niin sen parempi. Että se olisi ikään kuin mikä tahansa sisältö. Sen pitäisi olla niin kiinnostava, niin houkutteleva. Sitten se joko vastaa siihen sun ongelmaan, eli se on jotenkin hyödyllinen sulle. Onko se sitten tämä esimerkki, minkä sä otit anonyymisti esiin, että kiitos, että teitte tänne. Että onko se sitten niin, että sä saat sieltä jotakin ratkaisua sun sen hetkiseen ongelmaan. Tai sitten se on niin viihdyttävä, että sä repeet siinä kohdassa ja haluat jakaa sen. Jompikumpi, että ihmisillä on kaksi syytä mennä Facebookiin. Joko se hyöty tai sitten viihtyminen. Joo. Ja jos näihin kahteen ikään kuin siinä mainoksella pystyy vastaamaan, niitähän on jo aika pitkällä, koska silloin on jo vähän niin kuin niiden ihmisten puolella. Ja sitten voi ajatella, että jos sä lähdet mainostamaan, niin sun tavoite on todennäköisesti ohjata se ihminen sinne sun verkkokauppaan tai blogiin tai uutiskirjettä tilaamaan tai mikä se sitten ikinä onkaan, ilmoittautumaan johonkin tapahtumaan. Näiden kahden kautta sä pääset ikään kuin sen ihmisen iholle ja toimimaan sen sun tavoitteen mukaisesti. Joo. Hei, mä kysyisin lopuksi vielä tiivistään 3 suurinta hyötyä, oppia tai oivallusta, mitä sä oot saanut sun koko yrittäjäpolun aikana. Kolme oppia. No, mitäköhän tässä nyt voisi sanoa? Ainakin se, että pitäisi olla oma itsensä. Että kun on pienyrittäjä, niin turha esittää jotain muuta kuin mitä on. Et mitä rehellisempi on itselleen ja sitten kautta muille, niin sitä paremmin pärjää. Ja sitten semmoinen joku tietty heittäytymisen kyky ehkä on ihan hyvä. Että ei kannata pelätä kauheasti ja jos ei jotain osaa, niin voi silti väittää osaavansa ja ottaa selville ja sitten tarjoaa sitä palvelua. Ja sitten pitää olla hyvä kirjanpitäjä, joka niinku sitten, jos ei ole yhtään numeroista niinku silleen kiinnostunut tai innostunut, niin se ainakin auttaa tosi paljon. Että voi keskittyä sitten ainakin vähän enemmän siihen, mikä on se oma ydinosaaminen, eikä tarvitse murehtia sen suhteen enempää. Olisi varmaan muitakin vinkkejä, mutta ainakin nyt nämä 3. Joo, voi kertoa lisääkin, mitä on heti niinku kielen päällä tulossa. Tietysti voi ajatella se verkostoituminen. Se on niin kuin äärettömän tärkeää, että on
on verkostoja siellä sun täällä, että tuntee ihmisiä ja jotenkin se, että jokainen duuni, jonka sä teet, niin pitäisi tehdä silleen, että joku ainakin sanoo, että hyvin tehty, että mäkin voisin ostaa sulta. Sehän kantaa kaikkein parhaiten, että vaikka olisi kuinka hienoa markkinointia, hienoja systeemeitä, mutta jos ei se toimi se itse juttu, niin eihän sillä pitkälle pötisi. Joo. Mitä sä vielä lopuksi haluaisit sanoa yrittäjille sekä sellaisille ihmisille, ketkä tällä hetkellä pohtii, että voisiko se yrittäjyys olla oma juttu? Varmaan niitä samoja asioita, että mä painin joka päivä. Että yrittäjyys voi olla oma juttu, jos on selkeästi joku idea ja joku visio ja joku sellainen niin kuin joku tarve jollekin, jota joku muu esimerkiksi ei ole keksinyt. Että sen pystyisi sen jälkeen paketoimaan ja myymään eteenpäin niin, että kun kysehän ei ole minusta, mun yrityksessä ei ole kyse minusta, vaan niistä mun asiakkaista ja siitä, että mä kykenen ratkaisemaan heidän ongelmia. Niin ihan samalla tavalla, että voisi ajatella, että jos sä pohdit sitä yrittäjyyttä, niin se, että jos se idea on niin hyvä ja se kantaa, niin silloinhan se lähtee siitä, ettei tarvitse niin kauheasti pelätä esimerkiksi byrokratiaa tai rahoitusta tai jotain sellaista. Että se usko siihen omaan ideaan ja se intohimo ja joku ilo ja tämmöinen, niin kyllä se sitten yleensä lähtee siitä. Joo. Kiitoksia. Tosi paljon tuli monta hyvää juttua ja mä toivotan menestystä tulevaisuuteen sekä tulevaisuudelle. Kiitos ja myöskin sinulle ja kaikille muille yrittäjille.